Okay, ladies and gentlemen, it's time for men's final. Hyvät naiset ja herrat, on aika aloittaa miesten finaali. Ja otetaanko heti kilpailijat sisään? Yleisö valmiina! Oletteko te valmiina? Kysytään toisella kotimaisella. Are you ready? Är du färdig? Okay. So let's say competitors, innoitetaan kilpailijat sisään. Ensimmäisenä finaaliin numerolla 82, number 82, Timo Kaukonen, Lahti, Suomi, Finland. Numero 81, 81, Simo Salminen, Järvenpää, Suomi, Finland. Seuraavana kilpailijana next competitor, numerolla 23, number 23, Ilkka Pöyhiä, Joutseno, Finland. Numero 76, 76, from Joutseno, Suomi, Finland, Jarmo Nylund. Next competitor, seuraava kilpailija, number 40, Vladimir Lanichensky, Venäjä, Russia. Numerolla 64, 64, Markku Mate Mustonen, Ruokolahti, Suomi, Finland. Ja näin siinä kätellään tuttavallisesti kaikki kanssakilpailijat läpi. Ja 6 kilpailijaa, 6 finalistia, 6 kovinta saunajaa on tällä hetkellä penkillä istumassa. Ja suoritetaan tämän illan viimeinen paikkojen arvonta. Ja näin paikat on jaettu. Ei muuta kuin saunaan. Let's go to sauna! Ja näin saunajat ovat valmiina. Kuvaajatkin näyttävät olevan valmiina. Ja aika lähtee nyt. Tästä siis lähti miesten finaali 2010. And now it start men's final 2009. Nyt on niin kovia saunamiehiä tuolla, että oikein hirvittää mitä tästä seuraa. Näin 3 minuuttia on yritetty. Which was half minutes. Ja nyt tässä kannattaa myös muistaa se, että saunasta pitää tulla ulos omin jaloin. Suoritus on muuten hylätty, eli saa punaisen kortin. So ladies and gentlemen, if the competitor doesn't come out from sauna
on next by walking, so he will get the red card. Ja nyt lähestytään 1,5 minuuttia, tästä se kisa todella vasta alkaa. Nyt kysytään kestävyyttä nahkassa ja keuhkoissa. Sekä korvissa ja kaikissa. So now it's minutes, almost 2 minutes now. And now the real competition starts. Yli 2 minuuttia. Saunattu ja Markku Mustonen tulee saunasta ulos. Nyt on todella kuuma. Näin, Markku Mustonen on tänä vuonna 6. Ja siellä Simo Salminen irvistää pahannäköisesti. 2,5 minuuttia on saunattu. Look at Simo Salminen's face. It's very, very tough game right now. Erittäin kova kisa. Katsotaan kuinka käy. Kuka vie maailmanmestari? Who will be the world champion today, this year? Ja ulos tulee Simo Salminen. Aika noin 3 minuuttia. Siis vielä Timo Kaukonen, Ilkka Pöyhiä, Jarmo Nylund ja Vladimir Valichevski. Still competing. Timo Kaukonen, Ilkka Pöyhiä, Jarmo Nylund, Vladimir Valichevski. Who will take the world champion this year? Very tough time now in the sauna. Very, very tough time. Yli 3,5 minuuttia on saavuttu, which I said 3,5 minutes. Erittäin tiukkaa tekee. Ja Jarmo Nylund tulee ulos saunasta. Erittäin kuumaa on. Hän on tänä vuonna 4. Saunassa vielä mitalikolmikko. Timo Kaukonen, Ilkka Pöyhiä, Vladimir Valichevski. Samat sijat kuin viime vuonna. Ja ulos tulee Ilkka Pöyhiä. Hän on tämän vuoden 3. Ilkka Pöyhiä is 3rd this year. Last year's 2nd. Over 4.5 minutes now. Todellinen titanian taisto. Vladimir Valichevski, Timo Kaukonen. Kyllä tässä on todella, nyt on tiukkaa meininkiä. Urheilujuhla sen, kun tästä ei enää kasva. Tiukka on ilme, erittäin tiukka ilme. Kuinka tässä käy? Täällähän ei pysy juontajatkaan enää housuissa ja sanat sekoaa. Erittäin tiukkaa. 5 minuuttia, 15 sekuntia jo nyt. Täällä on nimittäin jo juontajallakin niin kova hiki, että en tää pysty tekemään mitään. For 5.5 minutes now. 5,5 minuuttia ja uskomatonta titanien taistelua. Vladimir Valichevski ja Timo Kaukonen. Kumpi on maailman mestari? Kumpi tulee omin jaloin saunasta ulos? Nyt on irvistys ja sitä luokkaa aina niin viileällä Vladimirilläkin, että nyt on tiukkaa. Ja joka moninkertaisella maailmanmestarilla tekee jo tiukkaa. Kyllä, mutta peukalo sieltä nousee
pelattu. 6 minuuttia, uskomatonta. Siellä aivan uskomaton kestävyys näillä saunojilla. It's very tough for these competitors. How it's going? How it's going? Niin kuin huomatte, niin erittäin vakavasta tilanteesta on kyse. Ja me tulemme jatkamaan välittömästi, mikäli ja kun heti kun saamme saunakilpailijat kuntoon. Tulemme jatkamaan sitten palkintojen jaolla myöhemmin, mutta kuten ymmärrätte, niin pidetään huolta kilpailijoista ensin. So lady ambulances, we have fire brigade coming over, we have first aid group, we have all the medical knowledge what we need to have in there. So much the medical group haven't told us any details to tell to you. We hope that you keep this area back there free, that we have all the possible space we need for the fire brigades and ambulances. If you want to leave the area from the back gate or side gate, we let you know as soon as possible we know something, but at the moment you have to understand that first aid group has something more to do than give out information. We want to get the information and give out the information as soon as possible. I hope you can understand that. So we tell you as soon as we know. Kerromme heti kun saamme tietää jotain. Meillä on 2 ambulanssiryhmää, palomiesryhmä sekä ensiapuryhmä lavan takana antamassa kaiken sen mahdollisen ja tarpeellisen avun, joka siellä tarvitaan. Mutta me emme saa sieltä mitään tietoa ennen kuin heillä on asia hoidettu siihen malliin ja järjestykseen, jota se pitää olla. Kerromme heti kun tiedämme. Kyse, joten tapahtuma on tältä osin ohi. Keskitymme nyt kilpailijoiden hyvinvointiin ja tällaiseen ensin. Ladies and gentlemen, as you can see, this happening is over. We want to take a full concentration to competitors' health. As you might understand,